No niin, morjesta, morjesta. Joo, tarkoitus oli mulla striimailla, mutta ei nämä laitteet nyt rupea mun kanssa yhteistyöhön. Niin oli vähän tuo monsteriukkokin puhu, että Streamlabsillä ei onnistu striimata. Niin totta se näköjään on. Ei, se on jotenkin muuttunut tai jotain, kun kyllä mä viimeksi on Streamlabsillä striimannut ja viimeksi silloin syyskuussa. Mutta en mä enää saanut striimiä ulos. En mä tiedä, mä saan jotenkin pyörimään sen johonkin, mutta ei se nyt ainakaan YouTubeen mennä, en tiedä mihin se meni ja ei siinä ole ketään katsojia ja silleen. Ja sit mä kokeilin tuolla koneella suoraan striimata, mutta ei sekään lähtenyt pyörittiin, vaan en mä tiedä, johtuuko tästä meidän netistä, kun on ollut viime päivänä vähän ongelmaa siinä ja semmoista. Mut joo, tarvis 1000 tilaajaa, niin sit mä pystyisin suoraan tuolla puhelimella, ei puutu enää kuin 45, eli pistäkää jakoon, please, ja tilatkaa mun kanavaa. Ja niin onnistuu sitä striimaa suoraan puhelimella, mistä vaan, suoraan YouTubeen. Niin, se vaatii tosiaan sen 1000 tilaajaa. Niin, nyt oli 955, niin pistäkäähän kanavaa ja pohjatilaukseen ja silleen. Niin. Sittenhän se 20 000 kilokalorin haastekin. Sitäkin on haaveillut ja miettinyt, että miten se toteuttaa. Mutta joo, ei siinä mitään. Tervehdykset tälleen enää videolla, kun ei tullut striimiä. Koitetaan striimata sitten, kun saadaan ne tilaajat täyteen. Niin. Mut hei, pistäkää kysymyksiä tuohon mun Facebookiin tai sitten tuonne Instagramiin niin videoiden aiheesta. Ja mä laitan sitten, kun saan sen 1000 tilaajan käyttöön, niin saan ne yhteyspalvelut. Mä pistän sinnekin kyselyä, että minkälaisia tekisi. Niin ja Q&A:ta voisi tehdä ja semmoista. Yes. Ei mitään. Hyvää sunnuntai-iltaa kaikille. Se on morjesta.